Eli mä teen nyt tämän kysymysvastauksen. Ja ensimmäinen kysymys oli, että kuinka monta vuotta olet ratsastanut? Mä en oikeastaan tiedä. Mä en tiedä. Sitten, onko sulla oma poni? On. Ootko vuokrannut lollia? Olen vuokrannut lollia. Mikä kamera sulla on? Tällä hetkellä mä vaan tuolla mun puhelimen kameralla. Ja ennen mulla oli semmonen, millä mä kuvasin, oli sellainen olympiuksen sininen pokkari. Milloin sulla on synttärit? Mulla on synttärit 12.10. Missä asut? Mä asun Suomessa. Mitä koulua käyt? Mä käyn Ojamon kouluun. Millainen kaveri Roosa on? No se on tosi kiva ja sen on aina hauskaa. Ja kuinka monta kertaa olet tippunut? 19 kertaa. Mikä sun lempiaine koulussa on? Mun lempiaine on liikunta ja musiikki. Onks sun helppo tutustua? Muhun on tosi helppo tutustua. Onks blondit sun luonnollinen hiustenväri? On. Korkein este, minkä oot hypännyt. Mä en tiedä, tarkoitatko tällä hevosella vai ilman. Eli hevosella on 80 senttiä ja ilman hiusta on joku ehkä 120 senttiä, 115 senttiä. Ja millainen kaahtaa? Tää on ihana ja kiltti. Ja silloin pitää sellaiset äskellä ei. Se on ihana vaan. Ihana vaan. Se on ihana. Niin. Ja siinä oli kaikki kysymykset. Moikka! Ensimmäinen kysymys oli, että monta vuotta olet ratsastanut? Miksi mä pyörin? siis niinku, että mä oon hypännyt yksin. Mut niin.